No niin, se olisi sitten Tumppi taas terve ja se on video numero 11. Vähän ollut väliä tässä nyt näiden videoiden 10 jälkeen, niin työkuvia sotkee hyviä harrastuksia. No ei, leikki leikkinen. Täytyy antaa tietysti vähän porukalle aikaa omaksuakin asioita. Mä oon pikkasen katsellut tuolta YouTube-kanavalta niin, näitä statistiikkaa näistä videoista ja näyttää siltä, että toi basso-video on yksi niitä suosituimpia, video numero 3. Niin ajattelin sitten, että voisi vähän yhdistellä asioita ja ottaa tähän sitten vaikka video numero 11 ja basso osa 2. Ja sukelletaan basia. Joo. Ryhmässä kysyttiin sitä, että kun tästä säästyshommasta, että jos laulaja laulaa jostain ja sitä pitäisi pystyä sitten extemporeen säästää, niin miten siihen oikeaan sävellajiin pääsee kiinni. Ja mä ainakin käytän bassopuolta siinä hyväksi sillä lailla, että mä yritän kuulla niin kuin melodian pätkän siitä, kun laulaja laulaa esimerkiksi vaikka jossain takahuoneessa. Että tästä kohtaa hän niin kuin on tottunut sen laulamaan ja sitten yritän täältä vaan ihan tälleen hakemalla hakee. Että jos nyt ottaa vaikka satumaa, niin aavan meren, aavan meren tuolla puolen, niin tossa voisi olla. Se olisi niin kuin asmolle. Tai sitten tosta aavan meren puolen. Siitä se lähtisi. Se olisi sitten niin paljon kuin aamulle. Tollain se niin kuin löytyisi lähimmäksi. Ja tai sitten voi tietysti haravoida täältä diskanttipuolella, tai eihän mikään ei sitä, sama asiahan se on. Mutta mulla vaan nopeammin jotenkin hoituu niin tuolta bassopuolen kautta. Ja yleensä se menee aika hyvin. Tietysti voi olla sitten, että jos laulajalla on niin kuin just siellä jossain välissä, että se ei ole niin kuin A eikä BB, vaan se on just siellä niin kuin välissä, niin se voi olla aika hankala sitten löytää. Sitten voi tietysti nätisti yrittää sanoa sillä laulajalle, että nosta vähän tai laske vähän, että mä en nyt oikein löydä tätä niin kuin täältä sopivaa sävellajia tähän näin. Että kokeillaan vähän toisesta kohtaa. Ja loppujen lopuksi ei ole varmasti kauhean paljon sitä kiinni, niin se ehkä saattaa löytyä sitten se oikea sävellaji siitä ihan läheltä helpostikin. Mutta kannattaa kokeilla kaikenlaista. Sitten sitten oli noista erilaisista komppaustyyleistä, oli jossain vaiheessa kansapuhetta. Tai siis niin kuin säästystyyleistä noin niin kuin basson näkökulmasta. No, valssihan on tietysti se. Tai. Ihan tyypillinen humpappa, humpappa. Ja sitten, se on tietysti tekniikasta kiinni ja makuasia ja sovituksesta kiinni. Ja näin, että haluuko käyttää vaihtobassoa, siis tuolta. Tai jotain muuta. Jolloin siitä alkaa muodostua sellainen tietty kuvio sitten sinne säästykseen. Se voi olla, että se on esimerkiksi sovitukseen laitettu ihan. Ja silloinhan ne kannattaa tietysti poimia sieltä, koska ne sovittaja on niin kuin tarkoittanut ne nimenomaan siihen kohtaan just sillä tavalla soitettavaksi. Vaikka noin. Ja se silloin kuljettaa sitä niin kuin toiseen sointuun, tuommoinen kulku. Ja se voi olla, että siellä tapahtuu jotain jänniä asioita sitten diskanttipuolella, melodiassa, stemmoissa mahdollisesti. Monta kertaa on esimerkiksi niin, ei tarvitse aina olla, mutta monta kertaa sovittaja tekee esimerkiksi sillä lailla, että bassopuoli hoitaa niin kuin omia juttujaan siellä. Ykkönen ja kakkonen soittaa esimerkiksi samat bassot. Mutta sitten kakkostemma tukee vielä jollain tavalla ihan erityisesti niinku sitä siirtymää just niinku sen basson kanssa. Ja se saattaa kuulostaa aika makealta.
Ja tota noin, niin sillä lailla, että basso tukee diskanttia siinä soitossa siltä osin, että tota, se ei ole pelkästään niin kuin niitä sointuja, vaan kyllä sinne niin kuin siihen samaan rakenteeseen ja ihan yhtäläiseen, onhan ne niin kuin omia pieniä melodiapätkiä ja jotkut bassosoolotkin. Niin kyllä ne tukee sitä diskanttipuolen ja melodian soittoa. Että tota noin, niin kyllä niitä kannattaa käyttää ja harjoitella käyttämään niitä. Ja tosiaan, että vähän voi olla kynnystä, voi olla aika työlästäkin, kun ei sinne näe. Ja sitten jos on vähän niin kuin motoriikka hukassa ja napit on hukassa ja ei välttämättä ihan tunne sitten kaikkia nappeja, että mikähän tuossa on ja mikähän tuolla on ja näin. Mutta kyllä ne siitä tutuksi tulee, kun niitä jauhaa tarpeeksi ja tota, harjoittelee ja erehtyy ja harjoittelee. Niin kyllä se sitä kautta tulee. Joo, sitten tota, niin, niistä säästystyyleistä, jos nyt ottaa vaikka tota noin, otetaanpa vaikka marssi nyt, ei aina mennä sinne tangon ja valssin kautta, niin marssi yleensähän, niin se on semmoinen tota, 4/4 tai C ja puolikas tai C pelkästään, 4-jakoinen. Näin. Mutta se voi myöskin olla, sitä ei välttämättä ole sinne nuottiin merkitty, mutta et se tarvitsisi vaan niin kuin jollain tavalla sit saada ongittua selville, että onko se tuommoinen niin kuin tasapoljentoinen vai onko se semmoinen niin kuin hyppivä esimerkiksi. Komppa, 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 komppa. Ja yksi kappale semmoinen esimerkiksi voisi olla toi lastenlaulu tämmöinen. Sitten esimerkiksi siinäkin on 4-jakoinen marssi, mutta se poljento on ihan toisenlainen siinä. Se on suora. Ja tota, sitten, no, valsseista puhuttiin jo aikaisemmin. Se on tietysti se 3/4, voi olla 6/8 tai 12/8 tai miten se nyt sitten onkaan. Ja tota noin, niin se on yleensä näin. Ja sitten tempo voi tietysti olla nopeampi, riippuu ihan kappaleesta. Jotkut musetet yleensä, musettevalssit on yleensä vähän nopeampia, reippaampia. Ja sit joku vaikka Ramona esimerkiksi. Niin, se on valssi, mutta se on vain hitaampi valssi. Niin tota, se tempo monta kertaa sitten ratkaisee just sitä, että miten niin kuin täällä passopuolella kompataan sitä valssia. Voi soittaa hitaan valssin ihan näin, ihan humpappa. Tai sitten 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Ja ottaa sen kakkosen ja kolmosen soittaa yhteen, niin kuin puolivuottina. Niin se toimii aika hyvin. Noin, esimerkiksi. Sitten tangoista esimerkiksi. No, suomalaiset tangot on aika semmoisia marssipoljentoisia, semmoisia aika tasaisia. Siellä ei juurikaan niinku hirveätä synkooppeja yleensä niinku viljellä. Thank you.
tasasta. Vähän pientä breikkiä sinne joku. Tai jotain tollaista. Mutta että niitähän voi sitten muuttaa ihan niin kuin haluaa. Lyö esimerkiksi yhden iskun peruspasso ja tota noin sointubasso tai joku muu basso, niin kuin perusbasso tai vaihtobasso tai joku sellainen, ja sitten sointubasson kanssa, vaikka näin. Ja tota, lyö vaan yhden iskun, pitää tauko ja sitten taas lyö uudestaan. Sekin toimii. Ja tota noin, niin. Mutta sitten kun soittaa niitä niin kuin taukojen kanssa, kun soittaa taukot sinne väliin, niin siinä pitää, tempo täytyy säilyä ja iskut täytyy osua. Pam, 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 pam. Että se osuu iskulleen sitten, ettei se mene sinne niin kuin jonnekin väliin. Ja sitten etenkin se on tosi tarkkaa sitten, jos, tota noin, jos sä soitat esimerkiksi niin kuin tasasta iskua tota noin, bassolla, ja sitten sun pitäisi soittaa se sama tasainen isku täällä diskanttipuolella yhtä aikaa. Että molemmat kädet niin kuin toimii yhtä aikaa. Esimerkiksi pelkkää A-molli. Jos nyt aloitetaan siitä, että basso soittaa niin kuin tolleen. Ja sitten diskantti pitäisi soittaa näin. Niin, sitten yhdistettynä. Ettei siinä sitten käy näin. Se tulee tiri, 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 tiri. Se on aika pahan kuulosta sitten. Tota, tai toisinpäin. Että basso lyö ensin ja sitten diskantti. Tästä on kauhean paha ottaa niin kuin kiinni, että missä se ykkönen oikeasti on siellä. Koska se ykkösisku yleensä aina niin kuin on se kaikista tärkein näissä niin kuin just tempossa ja tota, noin komppaamisessa ja no, soitossa ylipäätäänkin on syytä tietää kyllä, että missä se ykkönen kulkee, koska tota, ykkösen mukaan sitä aina niin kuin lasketaan sitä tahtia eteenpäin ja sitten niitä nuottiarvoja. Niin tota, noin, se ykkönen hävii tosi tehokkaasti niin kuin tuommoisessa läpsyttelysoitossa, jos ei se ole tarkka. Se pitää olla tarkka. Ihan sama, jos komppaat tota, noin, valssia esimerkiksi. Niin diskantti-iskujen pitää tulla samaan aikaan, kun basson nämä soitubassot tulee. Eli, Ja jos ei ne ole samanaikaisia, niin siitä seuraa. Se menee hyvin semmoiseksi niin kuin hämäräksi ja häilyväksi, heiluvaksi sellaiseksi. Ja siinä on niin kuin minkäännäköistä kontrollia. Ja se on tosi paha sitten. Ja sitten jos ottaa vielä sen, että tota, et soitetaan niinku kerholla ja tota, no, vaikka siellä on useampia sit soittamassa, vaikka sanotaan, että ykkönen soittaa oma melodia ja sä oot kakkosessa, kakkostemmaa soitat ja sulla on kavereita siinä ja sitten teidän tehtävä on kompata vaikka 4 tahtia tai 5 tahtia tai mitä se nyt sit onkaan, niin sitten jos se komppi toisille tämmöistä. Niin eihän se tuota erkkikäs selvää, että mitä se nyt niin kuin oikeasti tapahtuu. Ja sitten se sovitus menee niin kuin ihan, se menee kerta kaikkiaan perseelle ihan suoraan sanoen. Kun tuota se sitten tuhotaan tuollaisella niin kuin läpsyttelyllä ja ei epätarkalla soitolla. Jos ei motoriikka anna periksi, niin sitten on vaan harjoiteltava niin paljon, että se onnistuu. Tai sitten vaan yksinkertaisesti jättää soittamatta ne, jos ei pysty. Täytyy olla sen verran rehellinen itselle ja soittokavereille. Että jos kerran kimpassa soitetaan, niin tota, sit täytyy osata jättää soittamatta, jos ei jotain kohtaa pysty soittamaan. Ei ole mitään järkeä ruveta niinku räpältää ja räveltää sinne sekaan jotain sellaista, mistä ei ole niinku kellekään mitään iloa. Se on ehkä omalta osaltaan julmaa puhetta, että joo, minkä takia mä en saa soittaa. Totta kai saa soittaa, mutta täytyy pystyä soittamaan myöskin. Etenkin jos ollaan niinku esiintymistilanteessa, niin, ja tota noin, niin pitäisi yleisölle soittaa, niin kyllä se silloin tarkoittaa sitä, että silloin hoidetaan niin kuin homma mahdollisimman hyvin kotiin, eikä sitä, että mennään sinne rämpimään ihan mitä sattuu. Jos se on asenne, että tota, et no, kyllä se nyt välttää ja et kyllä se niille kelpaa ja tota, ei sillä nyt ole niin väliä, ei se täältä kuulu kuitenkaan. Kyllä se vaan kuuluu.
yleensä ne kaikki räveltämiset ja semmoiset räpeltämiset, niin ne just nimenomaan kuuluu. Ja ei ole oikein kivaa sitten. Siinä menee niin kuin koko esitys sitten, vaikka kaikki muut olisi niin kuin harjoitellut tosi hyvin ja sitten pari muuta tämmöistä, jotka sitten menee niin kuin riman alta koko ajan. No joo, ihan sama, että kunhan nyt ollaan mukana, niin se vetää niin kuin koko homma vessasta alas sitten aika tehokkaasti. Ja sitten jos sillä lailla asennoituu soittamiseen, niin se on parempi sitten pysyä poissa sieltä julkisilta lavoilta kokonaan. Mä oon ainakin sitä mieltä, että ei semmoisen niin kuin, että jos kerran jotain tehdään, niin tehdään se sitten kunnolla. Ja kun se on loppujen lopuksi vaan siitä kiinni, että kyllä ne kädet rupeaa tottelemaan, että jos ei nyt heti osu sormet ihan oikeaan kohtaan ja oikeaan aikaan, niin kyllä se sieltä tulee, kun harjoittelee. Mutta se edellyttää sitä, että on harjoiteltava. Työn kautta se tulee, ei se muuten tule sieltä. Ei kukaan ole syntynyt siihen alta, niin kuin, että kädet hakkaa yhtä aikaa tällä lailla. Ehkä jollain pikkulapsella saattaa tahattomasti mennä näin, mutta ei se sitä tarkoita, että jos sille lyödään kurttu käteen, niin että se pystyy komppaamaan niin kuin tempossa. Ja yhtäaikaisesti passoja riskantti kädellä, niin ei ole tainnut vissiin semmoista lasta vielä syntyä. Joo, sitten sambal voi tietysti soittaa niin monellakin tavalla. Se on vähän hankala, mutta se mitenköhän sitä nyt neuvoisi. Se voi soittaa esimerkiksi sille vähän synkopien kanssa, niin kuin 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, että se tulee 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jos nyt esimerkiksi ottaa vaikka tikot. Ja tietysti se, että se on vähän makuasia sitten, että miten pitkäksi sen haluaa sen pitkän vetää siinä se taa. Että onko se niin kuin ihan näin vaan tämmöinen lyhyt. Silläkin on paikkansa. Tai sitten se voi muuttaa. Että siellä on vielä pikkuinen isku siellä. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Että se tulee sinne neloselle niin kuin. Toi esimerkiksi yksi tapa. Tai sitten vuorottelee, tässä oli niin kuin lyötynä yhteen peruspasso ja soitubasso yhtä aikaa. Mutta sitten voi soittaa niin kuin erikseen, että peruspasso. Peruspasso erikseen, soitubasso erikseen ja vaihtobasso erikseen. Ja niin sen synkronoiminen sitten taas diskantin kanssa, niin se on, siinä täytyy olla vähän niin kuin sanotaan nyt sitä tässä jakomielitautinen, että kappaletta ei voi jakaa niin kuin aamulehteen, että niin kyllä siinä täytyy olla niin kuin lasku koko aika mukana. Onnistuisi vielä edes soittamaan oikeat napit, niin hyvä on. Mutta ei sitäkään. No joo, mutta ajatus tuli siis selväksi. Se yleensä tulee aina silleen väliin. Ja sitten, esimerkiksi siinä duuriosassa. Niin siinä voi käyttää semmoista tehokeinoa, että ei soitakaan sointubassoja sinne siinä alun, montakohan tahtia siinä nyt on. Olisiko siinä 8 tahtia vai 16 tahtia, mä en ole laskenut niitä. Mutta kuitenkin, että sen voi muuttaa esimerkiksi näin. Tästä lähtee normaaliten niin kuin komppaus. Mut, ne on tietysti semmosia vähän niin kuin
Siinä tulee vähän variaatiota niin kuin sitä kautta. Ei paljon, mutta kyllä sen verran, että sen kuulee. Ja sieltä tulee, niin kuin, siinä on semmoinen niin kuin pikkuinen liipasu. Eli siinä joutuu vähän sormijumppaa harrastamaan. Niin siinä on se pikku liipasu taas. Niin korunuotti siinä edessä. Eli... Ja tässä on just niin päin, että silloin kun se menee esimerkiksi A-duurissa, niin se menee niin kuin A on se perusjuttu, ja sitten se liipasu tulee tuonne E:n päälle. Eli S ja E. Ja sitten kun se vaihtuu sointu, tulee E7-2, niin se käännetäänkin niin päin, että se tulee H ensin, ja sitten tulee E. Ja se tulee taas sitten S:n kautta sinne E:hen. Eli... Siinä tulee vähän semmoista jännitettä, tulee just siitä, kun se koko ajan jytää sen E:n ympärille. Se on kauhean, kun on kissan karva taas tuossa silmässä tai jotain. No joo. Niin että se jytää niin koko ajan siinä E:n ympärillä, niin siitä tulee semmoista tiettyä jännitettä sitten siihen. Ja sitten kun vaihtaa tuonne vaikka C-duuriin siitä. Ja siellä rupeaa sitten niin kuin soittamaan sitä normaalikomppia. Sit mulla nyt on vähän erikoinen tämä. Tämmönen. Tämä nyt ei välttämättä ole mikään kauhean hyvä tämänkään, mutta on se nyt ainakin erilainen, jos ei muuta. Niin, sitten siitä tangosta vielä sen verran, että niin. Siellä kannattaa joskus, ei koko ajan, vähemmän on enemmän, niin kannattaa joskus vähän hellittää siitä, ettei vaan koko aika taulu sitä yhtä ja samaa tasakomppia, koska siitä tulee tosi raskas sitten. Et siellä on hyvä sitten pitää välillä vähän niin kuin, taukoa ja sitten löydät taas jossain vaiheessa, mutta se riippuu ihan kohdasta. Et jos sulla on esimerkiksi normaali melodia, menossa voi... Niin ei siellä silloin ruveta soittamaan bassonia. Siis voihan sen soittaa tietysti, mutta ei se kyllä kuulosta hyvältä. Et parempi sitten on niinku tasakomppi sillä kohtaa just. Et se niinku kuljettaa sitä kappaletta sitten eteenpäin. Mut tietysti sovituksen nimissä, että jos sitten on niin, että on tarkoituskin soittaa nimenomaan bassot näin, että se ei lyö muuta kuin ykkösen sille kohtaan, niin se on taas ihan toinen asia. Mutta sitten todennäköisesti siellä sovituksessa jossain muualla joku muu tekee sitten paljon muuta asiaa juuri sen takia, että annetaan niin kuin kurtun puolesta sitten tilaa sille toisille soittimille siellä sovituksellisesti. Mutta nämä on sitten taas semmoisia juttuja, että näissä on niinku... Vaihtoehtoja ja variaatioiden mahdollisuuksia niin kuin aivan niin kuin pilvin pimeä. Se riippuu ihan sovituksista sitten. Mutta jos nyt lähtökohtana otetaan se, että soitetaan yksinään tai soitetaan pikkuporukalla tai näin, ilman mitään sen kummempia sovituksia, niin kyllä se niin kuin normaalisti se tangon komppi niin se kulkee just sillä tasaiskulla. Tai sitten... Ja sielläkin on lasku mukana. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tai sitten jos vetää pitkäksi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Niin kyllä se niin kuin koko ajan on ne kasit siellä mukana. Ja kannattaa, niin kuin, jos tuntuu, että on vähän niin kuin epävarma sen tempo pysymisen suhteen, niin pistä se metronomi nakuttamaan siihen silloin, kun sä harjoittelet sitä, mutta ruuvaa sitten sieltä se tempo aika lailla alas niin, että se on niin kuin harjoittelutempossa. Että et veivaa sitä 120 samantien sinne ruuvaa. Oho, tulipas kiire. Koska se ei... Harjoitteleminen, niin silloin kun harjoitellaan ja hangataan sormia ja hierotaan ja etitään ja
sillä lailla, niin tota, ei se niin kuin normaali nopeus, niin ei ole hyvä juttu. Et sitten vasta kun se alkaa oikeasti olla niin kuin selkärangassa ja lihasmuistissa ja sormissa niin sanotusti, niin sitten voi alkaa ruveta reivaamaan ylöspäin sitä tempoa sieltä niin kuin normaali nopeudelle. Ja siinä sitten alkaa pikkuhiljaa huomata, kun normaali nopeudella soittaa, että onko sulla niin kuin sormetuksen kanssa ongelmia. Se saattaa hitaasti esimerkiksi mennä, mutta sitten kun tempo nostetaan normaalinopeudelle, niin se ei välttämättä sitten enää menekään. Ja sitten se joudut taas ottaa niin kuin takapakkia uudestaan takaisin ja miettiä, että mikä tässä menee pieleen tässä sormituksessa. Ja sitten laskee vaikka muutamia tahteja taaksepäin, tai aika paljonkin taaksepäin, että sä saat korjattua sen niin, että se menee sitten kovemmallakin tempolla. Tai no, sanotaan normaalinopeudella edes. Niin, siinä joutuu vähän hakemaan ja miettimään ja kokeilemaan ja muuttamaan juttuja. Ja sitten se, että jos sä oot tottunut niin kuin hankaamaan jonkun kohan tietyllä tavalla tämmöisellä sormituksella, niin sitten taas sen poisoppiminen, se ottaa taas oman aikansa. Ja ei välttämättä ole niin helppoa. Se monta kertaa kyllä lipsahtaa takaisin sitten siihen, että minkä sä oot kerran oppinut. Ja se on koko aika sitten edessä se sama ongelma. Että sitten pitäisi vaan tavallaan saada työnnetty jollain tavalla pois kokonaan sieltä sormista ja selkäytimestä, että ei tällä sormituksella, vaan tällä. Ja aktiivisesti yrittää saada niin kuin ajattua sisään se uusi ja toimiva sormitus siihen, niin se kappale pysyy kasassa ja tempot ei heitä ja ei tarvitse ruveta oikoon ja rämpiä ja räveltää siellä. Se soittaminenkin on paljon mukavampaa sitten, kun tietää, että mä pystyn ja mä osaan. Joo, sitten vähän tuosta sointupyörityksestä, niin siellä on ryhmässä on linkki sinne haitariappiin. Mä nyt en tee siitä sen isompaa numeroa, mutta mainitsen nyt vaan, että siellä on semmoinen haitariappi, jota voi käyttää tietokoneella. Tietokoneella se varmaan toimii kaikista parhaiten. iPadilla voi käyttää, melkein millä tahansa tuollaisella tabletilla. Puhelimella ei oikeastaan kannata käyttää, koska se menee niin kauhean pieneksi, se ei oikein skaalaudu kunnolla siihen. Sille. Niin siellä on mahdollisuus kokeilla esimerkiksi sointuja, että miltä ne kuulostaa, ja sitten jopa kääntää niitä sointuja. Siellä on sellaisia pudotusvalikkoja, valintalistoja, joista voi valita esimerkiksi erilaisia sointuja. Sieltä voi ottaa C-duuria, A-duuria, G-mollia, gis-dimiä, ihan mitä vaan. Siellä on kaiken näköisiä. Ja sitten on näitä numerosointuja. Esimerkiksi joku 7+5, 7-5 ja tälleen. Molli 9, molli 6, molli 7. Kaikki näitä yleisimpiä. Ja ei ne kaikki ole siellä, mutta ei nyt varmaan ole tarkoituksenmukaista niin kuin koko musiikin teoria ruveta sinne ämppäämään sisään. Esimerkiksi tangoissa aika käyttökelpoinen on 7+5. Kuulostaa hurjalta, että G7+5. Joo, no miten semmoisen otat sitten? No, se perustuu niinku seiskasointuun. No. Mut ootas nyt. 1, 2, 3, 5. Se plus 5 niin on se, että siellä sitä perusmelodiasta, tai siis soinnun perussävelestä, eli G, jossa nyt on vaikka G7+5, niin G:stä kvintti, eli viides sävel, 1, 2, 3, 5, niin se on D. Ja kun se on plus, niin se on korotettu puolikkaalle. Eli siellä tulee toi dis mukaan. Mutta nyt me ei soitetakaan sitä D:tä, sinne, joka normaalisti olisi siinä seiskan mukana, siis peruskäännöksessä, mutta me soitetaan se dis siihen sen sijaan. Elikkä jos aloittaa ylhäältä, niin siellä olisi G, ja sitten dis ja H. Kuulostaa vähän erilaiselta. Tuossa on duuri. Tuossa on niin plussi. Ja sitten otetaan tuo ala G vielä tuota. Tai no, voidaan ottaa vaikka tuo H siihen mukaan. Niin saadaan sen. Eli tuossa on niin normaali 7. Tuossa on plus 7. 7+5. Ja sitten basso mukaan siihen. Kuulostaa vähän oudolta, mutta nyt jos me käännetään basso niin, että me otetaan des sinne mukaan. Ja se kuulostaa aika hyvältä, eikö vaan? Verrattuna
Tai... Se tulee ihan eri juttu. Se toi dessa tulee sieltä bassopuolelta mukaan. Kyllä me voidaan ottaa se tietyn diskantiltakin, jos saadaan. Mutta siinä on aika paljon tavaraa. Sitten on kaikki viisi nakkia lavassa yhtä aikaa. Ja sulle ei jää enää tilaa, sitten ettei ottaa mitään muuta. Mut se on tietysti sormitekninen kysymys. Mä nyt soitan nelisointuna yleensä nää. Ja sitten mä tavallaan, sanoisiko nyt, että varastan sen dessan tuolta bassopuolelta. Just sen takia, koska se on oktaavi, tai niin kuin, se on soi alemmassa oktaavissa, niin se tukee tota niin kuin diskanttia paljon paremmin sen osalta. Ja nämä 7 plus 5, nämä toimii aika hyvin esimerkiksi just valssien tai tangojen lopuissa. No. Ja sitten joku molli 9 esimerkiksi. Tämä soi mun mielestä paremmin, jos on C, siis perus C, jos nyt sanotaan, että se soi tuo vaikka C-molli 9. Noin, tuossa on C-molli, sitten 9. Eli 9. sävel siitä perussävelestä. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Niin se on D, eli D tulee sinne mukaan. Mutta se soi mun mielestä paremmin, jos on A, C siirtääkin A-ksi. Sitten ottaa sen noin tuolta bassopuolelta. Mut sit molli 9 esimerkiksi, niin se välttämättä soi täältä alarekisteristä niin kauhean hyvin. Kyllä se soi, mut ei niin selkeästi. Se on parempi tuosta kestää. Ja sit taas täältä ylhäältä, mulle ei toi D soi tuolla, niin tota, se kuulostaa vähän silleen semmoset kummallista. Tosta se soi hyvin. Niin, tämmösiä kannattaa vähän tutkia ja kokeilla, että mitä niistä voisi saada. Ja tota noin, niin sointumaailma on tosi kiehtova ja tota noin, jatshanuristit tai jotka soittaa niinku jatsahtavasti tai jatsahtavia kappaleita, niin ne varmasti on törmännyt kyllä näihin numerosointuihin ja näihin niinku sointuihin kuljetuksiin ja käännöksiin ja kaikkiin tommosiin. Niin, siellä tulee aika erikoisiakin vastaan, niin kuin joku desafinaari esimerkiksi, niin... Kummonen soinnut. Siellä on F ja G, sitten on H ja des. Olikohan tämä joku G... Mikähän tämä oli? G-2 tai ei kun... Jeesus 2 miinus tai jotain. En muista, mikä tää oli tää sointu. Joku saa varmaan kertoa sitten, mikä tää on. No niin, hyvä. Sitten molli siihen peliin. Ja tässäkin. Tässä on D7 on tuolla passopuolella. Mutta tässä soi dimi. Tämä on niinku fis dimi. Mut se on just se tarkoitus on tässä, että siinä on toi dis täällä, joka on menossa D:hen. Tossa. Tosi mielenkiintoisia juttuja, tommoset ihan vierekkäiset tota no, niin sävelet tuossa. No ei nyt ihan vierekkäiset, on siinä puolikas kuitenkin välissä, mutta tota, no, niin jos ajattelee äkkiseltä, niin F ja G vierekkäin soitettu. No, ei, se on ihan hirveän hyvin, mutta sitten kun sinne lisätään H ja Des mukaan, niin
kyllä se voi soi. Mut tämmösiäkään ei kannata sit veivaa täältä alarekisteristä. Sitten tulee vaan pelkkää mörinä ja sit saa oikein mitään selvää. Et kannattaa pikkasen kokeilla ja kuunnella ja katella, että mistä se soi parhaiten ja sitten, että mihin se on kirjoitettu. Siitähän se monta kentää on. Ja sitten mitäs joo, majorit esimerkiksi. Tai mai seiska. Siellä on niinku C-duuri, mutta siellä on H mukaan. Siitä tulee se majori. Mai seiska siis. Joo. Ja niin. Sitten esimerkiksi molli kutonen, niin se on helppo. Jos on vaikka, otetaan vaikka A-molli, ei koko ajan pyöritä siinä sen ympäri. A-molli kutonen, siis perus A-molli, A, C ja E. Niin, sitten dis mukaan tuo. Elikkä, siis tää oli se kromaattinen alaspäin, elikkä A, as, G ja sit dis. Niin, tää oli just se A, mol, niinku molli, mollimaiseiska, molliseiska ja mollikutonen. Niin nää on helppoa sille. Eli A siirretään tuonne fissään vain, niin siitä tulee molikutonen. Ja sitten jos tarvii moliseiskan, niin fissa nostetaan G-hän. Molli, molli vai seiska, molli seiska ja mollikutonen. Niin, kyllä ne sieltä aukeaa, mutta kyllä siellä niinku ihan melodiassa on. Siellä on ilma jo. Joo. Mut että, en mä nyt oikein tähän niinku passopuolelle sen ihmeellisempää osaa nyt tällä kertaa antaa osvittaa. Pistäkää ryhmään kysymyksiä, jos jotain tulee mieleen, niin kokeillaan ratkoa niitä sitten. Ja kommentteja. Nähdään seuraavaksi. Moro!